muistaakseni 3 vuotta sitten aloititte pääkallon kanssa, niin miten homma lähti käyntiin ja koska tarkalleen? No joo, varmaan konkreettisesti silloin 3 vuotta sitten, mutta ehkä niin kuin ihan alun perin jo joskus 2017-16 oltiin Jessillä Horsea tekemässä. Ja meillä oli semmoinen kappalekin kuin The Horse, mikä ei koskaan tullut siihen levylle. Soitettiin sitä kuitenkin liveenä paljon, mutta se oli alun perin suomenkielinen kappale, mitä minä tein semmoiselle, kävin parin kaverin kanssa vähän soittelussa treeniksi, sille ehkä vähän semmoista, se Horse on vähän ehkä semmoinen semisti vähän post-punkahtava biisi. Ja alun perin piti olla, se oli Suomessa kirjoitettu, ja minä ajattelin alun perin pyytää tuon Ike Vilin laulamaan Ex Babylon Horse, ja olinkin Ikeen kanssa yhteyksissä ja keskusteltiin, mutta ei natsannut hommat silloin, niin se jäi sitten vähän taka-alalle, ja sitten otettiin Jessille se kappale. Se ei oikein koskaan käynyt. Me soitettiin vaikka miten monta eri versioa siitä, mutta se ei oikein vaan toiminut. Ja lopulta sitten koronalockdowni aikana niin rupesin käymään läpi sitä, että tykkäsin itse biisistä, että okei, että haluan tehdä sen suomeksi. Ja sitten olin just Jessille tehnyt uusia biisejä, niin sieltä oli jäänyt ylijäämäksi Kuoleman taika, tai ei ylijäämäksi, sun sitä hyvää biisi, mutta se ei sopinut sinne. Mitä ollaan Jessillä tekemässä seuraavaksi mukaan, ja että okei, että kokeillaanpa tästä lähteä, ja Mari vetäisi laulut siihen, ja testattiin, ja okei, että lähdetäänpä tekemään tästä niin kuin tämmöinen kokonaisuus sitten vielä. Tosiaan osuvasti nimetty pääkallon debyyttialbumi niin tuli ulos tässä kuussa, niin miten sit näitä 8 biisiä on kirjoitettu ja nauhoitettu? Mulla on kotona semmoinen ihan legit kotistudio. Toki en pysty rumpuja äänittämään, enkä mitään semmoisia todella kovia soittuja, mutta kotioloissa säveltelin ihan rauhassa. Asuin silloin, Marin kanssa seurusteltiin aikanaan, asuttiin yhdessä, niin oli itse tosi helppo, että mä tein biisejä, sitten mulla oli valmis runko ja sanat, niin pyysin, Mari kävi laulamassa ja tein muutoksia ja korjoin ja semmoista pikkuhiljaa, että tavallaan käytin tosi paljon, en siis enemmän aikaa, mutta tuntui, että olisin käyttänyt, tai että ehkä ensimmäistä kertaa jäi semmoinen olo itselle lopputuloksesta näistä 8 kappaleista, no en ole täysin tyytyväinen, mutta on eniten tyytyväinen kokonaisuuteen, mitä on ehkä ikinä ollut. Mutta se on ohi menevä tunne, kohta harmittaa kaikki, kun ei tiedä kuulla sitä itse. Mutta joo, kotioloissa tehty hyvin, että rummut käytiin äänittää muualla, mutta muuten kotistudiossa niin kuin kaikki koskettimet, bassut, kitarat, laulut, kaikki editointihommat ja niin poispäin. Mistä sitten inspiraatio on näillä 8 biisillä haettu, että eroiko toi kirjoittaminen jotenkin esimerkiksi Jesse and the Ancient Antsille kirjoittaessa? No joo, tai siis tietyllä tavalla, että no Jesse on tavallaan vähän, no, mikä suuri paljastus on, mutta tavallaan seuraava Jesse on menossa enemmän takaisin sinne, mistä lähettiin, vähän enemmän hevimpää rockia, että Iron Maiden kitarat tekee palluuta niin sanotusti, stemmakitarat ja se vähän niin kuin muuttuu ja tavallaan halusin tehdä tuosta, että tuo pääkallo on tavallaan semmoinen ihan mitä minä yksin ainoastaan, että semmoista mitä mä tykkäsin tosi paljon itse kuunnella, niin yritin tehdä tavallaan semmoista vaan ihan omien mielihalujen täyttämistä, että tavallaan inspiraatio tosi vahvasti toki Sixtarin musa on semmoinen vahva vaikuttaja, mutta sitten tosi paljon kaikkea muuta, että halusin, että sillä olisi kaikkea, mistä minä tykkään, eikä just väliä. Että okei, kun on Merciful Fate henkistä kitaraa, ei haittaa, tai niin tavallaan, että eikä nyt muutenkaan koskaan sille ajattele rajallisesti tekemisiä, mutta jotenkin ehkä pääkallon kohdalla jotenkin uskalti villimmin yhdistää omia lempijuttuja. Onks okkultismilla sulla joku syvempi merkitys vai onko se vaan musiikkia? On mulla aina ollut suuri kiinnostus lapsesta asti, voisi sanoa lapsena, ehkä rajatietoon ja kansantaruihin ja kaikki perinteiset vampyyrit, ihmissudet, hirviöt. Ja sitten ehkä myöhemmin semmoinen nuorena jo tuli semmoinen uskonnolliseen kauhuun tavallaan kiinnostus ja niinku uskonnossa esiintyviin pahoihin arkkityyppeihin
joka sitten syventyi toki kauhuharrastuksen myötä Lovecraftin ja Barkereiden sun muita Kingin kautta sitten vanhetessa ja toki kaveripiirin sisällä. 90-luvulla tuli tutustuttua paljon uuteen porukkaan, kun muutti Kuopion maaseudulta itse, niin oli Kuopiossa semmoinen mesta kuin Valhalla Metal Bar, missä tavallaan tuli sitten tutummaksi tämmöiset tietyllä tavalla synkemmät ja tummemmat piirit, ja sieltä kautta sitten oma intressi myös nousi. Ja joo, on niinku kiinnostava aihe, mutta täytyy sanoa, mitä äsken sitä niinku pätkäs, että näin vanhetessa, että en tykkää seurata mitään valmista, että on tavallaan kivoja pointtereita saanut siellä täältä, ja niinku forge your own, usko sinällään mihinkään valmiisiin doktriineihin siinä mielessä, että ne on hyvin kuitenkin yksilöllisiä, hyviä suuntaviittoja, mutta ei koko totuus itsestäni, että kiinnostava aihe todellakin. Tuossa kun puhuttiin noista inspiksen lähteistä ja okkultismista ja muusta, niin haluaisitko kertoa jonkun biisin taustatarinan? No vaikka ehkä itsestään selvin, niin Argento on siis italialaisesta, tai siis ei kerro hänestä, mutta tavallaan inspired by, tykkää paljon italokauhusta, niin Dario Argenton elokuvien luoman tunnelman tavallaan pohjalta sävelle Hats off to Argento, vaikka ei tavallaan pureudukaan mihinkään hänen elokuvaansa tarkemmin, mutta vähän yritin jäljitellä semmoista tunnelmaa, mikä minulle itselleni tulee tavallaan välillä Argenton leffoista. Mikä on suosikki Argento? Ehkä Deep Red. Se, siinä on kyllä hirveästi huonojakin leffoja, mutta ne top-leffat on hyviä. Ja ylipäätään Italo-Kossa dikkaan tosi paljon tunnelmavalaistus ja musiikki on niin erilaista verrattuna sitten, mitä löytyy vaikka Amerikasta. Mites keikkojen kanssa, että onko teillä keikkoja luvassa Pääkallon kanssa? No just on tullut useampikin keikkatarjous yllättäen tässä 2 viikon sisään, ja pitäisikin palata asiaan ja vastailla heille, että minulla on semmoinen ongelma, että ei ole vielä live-kokoonpano ei ole vielä täysin löytynyt, että ollaan vielä tällä hetkellä triona, mutta soittajia on kyllä mielessä, että ainut on vaan, että pitäisi saada puristettua vähän aikaa ja päästä treenikämpälle ja neuvoa biisit muille, ja oma prosessissa on siinä, mutta joo, on tarkoitus keikkailla, mutta veikkaan, että siinä menee syksyyn, talveen 2023, että ehkä kesällä ei vielä olla kunnossa, vaikka tarjouksia olisi tullut. Onko jonkunnäköistä tuntumaa jo, että mitkä vois tuolta debyyttilevyltä olla hyviä live-biisejä? Joo, aika lailla varmaan kaikki 6 tavallaan nopeampaa kappaletta, ja kyllä varmaan hittaammatkin, mutta ja veikkaan, että jos keikkaillaan, niin meillä on tavallaan niin vähän omaa matskua vasta reilu 40 minsa, että soitettaisiin sitten kaikki varmasti, että koko levyalusta loppuun. Ja ehkä jotain cover-meininkiä mukaan. Miten pitkään sä oot ajatellut Pääkallon meininkiä? Onko sulla jotain tavoitteita tai unelmia tämän projektin suhteen? No ei silleen oikein, että oma unelma oli vaan saada tehtyä tuommoinen itsestäni hyvään kuulonen, tavallaan vähän erilainen suomenkielinen rocklevy, tai että en koe tavallaan Pääkallon kanssa, että kuulutaan siihen uuteen suomi-rock-soundiin ihan täysin, mitä tosi paljon ilmoilla, semmoiseen tiettyyn suomi-lo-fi-meininkiin, mihinkä paljon yhdistetään, mutta tavallaan minusta meillä on tosi erilaiset lähtökohdat ehkä, ylipäätään, mutta en tiedä, jatkoa ainakin seuraa ja keikkoja, mutta ei ole mitään ambitions, tavoite vaan tehdä hyviä levyjä ja enjoy. Miten paljon pöytälaatikosta löytyy uutta tavaraa ja onko toi musiikillinen suunta muuttumassa jotenkin? Ei varmaan hirveästi muutu tyyliltään, pari biisiä on raakileita, no itse asiassa ja 2 on, mitä ei tullut levyille, joista toinen on suomennettu Scorpions coveri tai käännetty suomeksi, mitä
ehkä julkaistaan joku kasetti TMS jossakin vaiheessa, mihin voisi laittaa tuommoiset, mitä jäi pois, tai saa nähdä. Mutta joo, uusi matsku, mitä on vähän valmiina, niin aika samoilla linjoilla, että semmoista risteilee jossain surf-kitaroiden ja karaoke-kitaroiden ja futsin ja heavy metallin ja folkin välimaastossa. Ehkä vähän iskelmääkin jotain.